8 ja 9. Koivukehä ja Hyvä Neula. Edelleen SM-sarjasta tuttuja erikoiskokeita. Ja väkeä on ja Jevgeni Novikovillakin kannattajia. Hyvä. Lahden lenkki on väkimäärän perusteella ainakin osoittautunut hyväksi perjantaina. Sebastian Loeb tulee, mutta ei tarjota enää Loebille pohja-aikoja tässä vaiheessa rallia. Loeb joutuu katsomaan tuloslistoja hämillään. Takaa tullaan nyt kovempaa. Erikoiskokeilla 8, Ogier voittaa Loebin sekunnilla. 120 mètres. Droite 138 cordes. Droite 138 cordes sur gauche entière en plein fond. 100 mètres. Ja erikoiskokeilla 9 Ogier ottaa Loebin johdosta lisää sekunnin pois ja nousee itse asiassa kilpailun kärkeen 0,4 sekunnin erolla Loebiin. Jari-Matti Latvala, erikoiskoe 8, Koivukehä. 50 jarru, nyppy oikee 7, älä paali pitkä. Jatkuu, nyppy oikee 3, älä paali. Nyt oli kaato kyllä tosi lähellä, nyt menee mutka pitkäksi Jari-Matilla. Siihen ei kyllä aikaa juuri huku, ehkä hetken aikaa pari mutkaa eteenpäin mennään, niin mietitään mitä tapahtui. Latvala kuitenkin Ogieria ja Loebia nopeampi, mikä tärkeintä ero kärkeen nyt 5 sekuntia. Joo, mennäsin ajaa ulos, että tai ajoinkin sen verran, että tultiin semmoisen oikee, se oli hidas oikee ja se löi panssariin ja auto lensi siitä niin urasta pois ja ojaan ja pitkä aikaa kynnettiin siellä, onneksi tuli takas tielle. Dani Sordo on selvittänyt ihan hyvin oikeastaan nämä perjantain erikoiskokeet Lahdenkin seudulla. Jari Ketomaa ei kuviin saada, paitsi Dani Sordon Incar-kuvasta. Jari Ketomaa ajaa ulos, siellä näkyy Ketomaan auto ja Mikkeläläisen kilpailu on pilalla. Ketomaa joutuu keskeyttämään. Kaiken huipuksi auto vähän paloikin. Dani Sordo tuo miniään tässä vaiheessa sijalla 6. Sijoitus on kerta kaikkiaan loistava. Ja Mikko Hirvonen aamupäivällä tuli 3 pohja-aikaa ja nyt sitten iltapäivällä pohja-aika putkessa jatketaan. Pohja-ajat Mikolle erikoiskokeella 8 ja 9. Hirvonen on noussut jo 10 kärkeen. Ihan ok joo, että aika paljon tasaisempaa oli nyt mitä aamulla, kun kaikki on ajanut kerran pätkän läpi, niin ei tullut niin isoja eroja enää, mutta ihan ok, että nyt vielä pari pätkää tänään ja sit huolto. Ja Kimi Räikkönen, Mikko Hirvonen ohittaa hänet, Räikkönen kilpailussa 12. Jos verrataan nyt erikoiskoeaikoja vaikkapa Dani Sordon, Chris Meekin ja Matthew Wilsoniin, niin näiden kuljettajien kanssa Kimi ajaa jokseenkin samaa vauhtia ja se on kyllä ihan kelvollinen suoritus. 9 erikoiskoetta takana ja suomalaisjohtajakin saadaan ja se löytyy Super 2000-luokan MM kilpailusta. Juho Hänninen johtaa Skodallaan tätä kilpailua. Jonas Lindroos kilpaili Volkswagenin leirissä Skoda Fabialla. Ulosajo ja kaikenlaista muutakin ohjelmaa on päivään mahtunut. Lindroos kuitenkin jatkaa, mutta kaukana kärjestä. Ja kilpailun kärkeen nousee siis Sebastian Ogier ennen Loebia ero 0,4 sekuntia. Jari-Matti Latvalalla nyt 9 erikoiskokeen jälkeen ero kärkeen 7 sekuntia. Ja Mikko Hirvonen on jo 7. Tässä 7-kertainen maailmanmestari, vuoden 2008 Neste-rallin voittaja Sebastian Loeb karttalukijansa Daniel Elenan kanssa. Ja nyt ollaan tosiaan siis Jokimaan supererikoiskokeella, joka tavallaan muistuttaa Killerin tuttua erikoiskoetta. 8 ja 9, Koivukehä ja Hyvä Neula. Ja nyt ollaan valmiita Citroenin TRS 2 Colorissa liikkeelle. Näin lähdetään. Loeb ja Ogier ovat liikkeelle ja 0,4 sekuntia erottaa heidät toisistaan ennen tätä erikoiskoetta. Laitetaan tuonne ensimmäiseen mutkaan ja tarkkaavaiset tietysti huomasivat, että tuosta alusta puuttuu heti se Killerin tyylinen hyppyri tässä niin sanotulla pääsuoralla. Ja sisäpuolelta tullaan nyt sitten tänne myöskin sisäpuolelle ja sen rata johtaa tuonne sillan alle. Sillan alle on menossa Sebastian Ogier, taas tallikaveri Loeb menee sillan päältä ja silta ylitetään ja alitetaan.
Ole puolestaan sisäradalla ja Sebastian Ogier on menossa tuonne sillan päälle. Ja tuttuun tapaan Killeriltä, tuttuun tapaan mennään siis miestä vastaan tämä EK. Molemmille käy toki omat kellot. Yleisöä, niin kuin tietysti teitä hyvät TV-katsojat, viihdytetään kahden auton yhteislähdöllä tässä jokaisen parin osalta. Ja näin saadaan sieltä pikkuhiljaa jo sitten homma valmiiksi ja meillä myöskin aika käy ruudussa. Se menee hiukan yli toista minuutin. Sebastian Ogier lyö Lööbin 1,5 sekunnilla. Ja mitä sitten käy, kun sisäradalla on nyt Dani Sordominilla ja ulkoradalla Jari-Matti Latvala, joka on päässyt tämän päivähuollon jälkeen, Lahden sataman päivähuollon jälkeen hyvää vauhtia. Katsotaan täältä, nähdään hyvin tämä suora homma. Näyttää siltä, että nyt ei... No tuolla tulee muuten, Juha. Huomaatko, siinä mennään just sillä tavalla, että se menee suoraan. Mutta mun mielestä ainakin näyttää siltä, että Jari-Matilla on puhdas tuulilla. Jari-Matti otti tämän lähdön ihan selkeästi tässä, niin sai siitä sitä etua. Ja hienosti vetää täydellä linjalla Jari-Matti Latvala, joka on siis kilpailussa kolmantena ennen tätä Jokimaan EK:ta. 7,2 sekuntia Ogieria perässä, 6,8 sekuntia erottaa hänet edellä ajavasta Sebastian Lööbistä. Jari-Mattilla todella leveitä linjoja. Joo, kyllä toisensa jälkeen. Yritystä on joo, kyllä. Niin pitääkin. Jari-Matti sai sen sataman jälkeen nyt iltapäivän erikoiskokeille hyvän vauhdin päälle ja löysi vähän jotain pientä kärmekeittoa jostain, jolla hän oli jo vähän niin kuin menettämässä peliä, näytti aamulla, mutta sitten onneksi käytyi näin. Joo, hän kertoi, että fysio sai hänet hereille, että niin ilmeisesti nyt on verenkierto kohdallaan. Mutta mitä käy tällä erikoiskokeella? Äärimmäisesti kyllä taisi mennä Latvalalle jollain kymmenyksellä, ja juuri sillä kymmenyksellä. Yhdellä kymmenyksellä Latvala voittaa 1.34,6. Jari-Matti Latvalalle tältä erikoiskokeelta aika. Seuraava pari liikkeellä. Mats Östberg sisälinjalla ja Petter Solberg ulkoradalla, eli norjalaistaistelukaksikko. Ja saa nähdä millä tavalla nyt sitten viihteen Norjan kansallissankari Petter Solberg onnistuu täällä Super EK:lla. Hän nauttii näistä yleisön edessä ajettavista erikoiskokeista. Mats Östberg on nyt siis viidentenä ennen tätä EK:ta, kun Jari Ketomaa keskeytti ajettua rajusti Fiastansa valitettavasti ulos. Ja Petter Solberg siinä edellä neljäntenä, herrojen välinen ero ennen tätä EK:ta 33,5 sekuntia. No Petter vie tämän parin selvästi, ajaa hyvän ajan 1.35,8. Ja sitten siitä 1.34,8 ja katsokaa, siinä on sitä Petter Solbergin riemua. Tätä nähtiin jo Killerillä vuosi toisensa jälkeen ja nyt sitä nähdään myös täällä Jokimaalla. Petter osaa tämän homman. Ja seuraava pari, hyvät ystävät, eilen ensimmäisellä erikoiskokeella U-tuuria kokenut Mikko Hirvonen. Kartanlukijanaan totta kai Jarmo Lehtinen. Ja heitä vastaan asettuu sitten keltaisella Fiestalla Henning Solberg, jolla kartanlukijana viehättävä naiskartturi, äärimmäisen mukava ja ystävällinen, aina hymyilevä Ilkka Minor. Näin lähdetään ja nyt toivotaan tämä sora-homma tässä ensimmäisessä. Siellä on Mikko nimittäin nyt kärsijän paikalla ja kyllä sitä lentää hei sinne selvästi tästä, kun näin on joo. Kuvasta ja sitten ikkunasta tämä homma livenä näemme. Henning sisäpuolella ja kuva seuraa totta kai Mikko Hirvosta ja Jarmo Lehtistä, jotka kartavat tuonne sillan päälle. He lähtevät tavoittelemaan Sebastian Ogierin 1.33,4 aikaa. Nätisti hyppää Fiasta tossa. Ja saa nähdä, pystyykö Mikko viemään tämän pari. Kyllä siellä on Mikolla sen verran parempi vauhti, mutta totta kai vähän muutama metri lisää. Mutta Hirvonen tulee kyllä ja voittaa näin. Henning Solberg ottaa pari voiton. Ja tuikkaa ajan 1.36,3. Henning Solberg jää siitä 0,3 sekuntia. Sijoitukset kuitenkin yllättävän alhaalla 8. ja 10. Juha Hänninen ja Mikko Markkula. Johtomarginaali siis Martin Prokopin toista minuuttia. Ja näin siellä on Martin Prokop nyt sisälinjalla ja Juho Hänninen ulkolinjalla. Ja tosiaan siinä on meneillään oleva Super 2-tonnisten kärkikaksikko. Kyllä mun mielestä Juho on jo sen tason kuljettaja ja nämä suoritukset oli IRC:ssä ajanut heille kaikkia ja osa kilpailua johtaa koko sarjaa. Niin kyllä johtaa myös Super 2-tonnisten MM-sarjaa. Kautta sarjaa, se on aika kova juttu. Joo, niin kyllähän ihan valmis on tonne VRC-kehinkin jo ja niin varmasti pystyy näyttää siellä kyntessä.
Ja näyttääkö sitten kyntensä Tsekki Martin Prokopille tällä erikoiskokeella? Se nähdään aivan tässä hetken kuluttua. Kyllä taitaa Juholla olla parempi vauhti tuolla ulkolinjalla. Saa nähdä, aika tiukaksi menee. No ei se mene lopulta edes tiukaksi. Kyllä Juholle tämä parivoitto tästä tulee 1.38,315. Päivän viimeinen erikoiskoe oli Mynnilä, joka ajettiin Päijänteen itäpuolella. Odotettavissa oli taktikointia, mutta ei välttämättä niin, että se alkaisi jo ennen erikoiskoetta. Perjantai-illan viimeinen erikoiskoe Mynnilä Sysmässä. Vanha suurajo-legenda tämäkin, mutta nyt tämä ajetaan toiseen suuntaan ja pitkästä aikaa ollaan Päijänteen itäpuolella ja nyt taktikoidaan. Sebastian Loeb teki ensin oman ratkaisunsa, hän otti 10 sekuntia aikasakkoa, teki sen tahallaan. Ja mitä tekee Sebastian Ogier? Hän hidastaa, Ogier hidastaa. Ja nyt pelataan siis lähtöpaikkoja lauantain lenkille. Näin on Ogier maalissa ja kokonaistilanteessa Loeb edelleen johtaa kilpailua ennen maamiestä. 1,5 sekuntia on kaksikon ero. Ja sitten Jari-Matti Latvala, ja totta kai hänelläkin mahdollisuus taktikoida. Ja kyllä, Latvala sen taktikointimahdollisuuden hyväkseen käyttää. 10 sekuntia pitää mennä maaliin. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nyt maaliin! Ja noin Latvala erikoiskokeen maalissa. Ja Jari-Matti kilpailussa kolmantena. Loeb, Ogier, Latvala kärkikolmikko. No joo, nyt tää menee mielenkiintoiseksi. Nyt tuli taistelutahtoa huomiselle, että Sitikka näköjään taktikoi ja onneksi meille tuli aikaa, että se meni oikein. Mä luulin, että mä olin ihan väärässä, että kuinkahan tässä kävi, mutta onneksi tehtiin mitä käskettiin tehdä. Olipas mielenkiintoinen loppu perjantain erikoiskokeille. Ja Mikko Hirvonen, hän on tällä erikoiskokeella toiseksi nopein ja nousee kokonaistilanteessa jo 6. Sebastian Loeb johtaa rallia siis 1,5 sekunnin erolla ennen Ogierin, Jari-Matti Latvala 2,6 sekuntia perässä. Ja tässä järjestyksessä lähdetään myöskin lauantain erikoiskokeille. Ja Mikko Hirvonen 6. ja eiköhän Mikko ainakin 5. vielä sitten lauantaina nouse. Yeah, for sure. I'm not in a situation that I can play tactics, so I tried something, but they saw it too early, so it didn't work like I could expect. But it was nearly the only thing I could try. So now didn't change a lot in the situation. I'm still leading and opening the road tomorrow, so we'll see. I don't know. Maybe Daniel started getting a bit old and had problem to see his watch, so he was a bit late. I don't know. Sometime it happened. But you realized that before you went to the stage? Yeah, we were just behind them, so we saw it in live. Kaikenlaista sitä voikin tapahtua, että täällä oli tämmönen, taktikointi ei ole koskaan niinku paras mahdollinen juttu ralliin, mutta on se nyt omanlaista jännitystään taas luonut, mutta siinä ihmeteltiin ennen viimeistä erikoiskoetta, että minkä takia se starttaa minuutin myöhässä ja tietysti Miikka ilmoitti radioon, että pätkä lähtee minuutin myöhässä ja oltiin valmistauduttu siihen, että mitään ei tarvi hiljentää, että varmaan Citroën ei tee mitään muuta kuin, että ehkä Ogieri pudottautuu Loebin taakse, mutta me saadaan mennä kaasupohjassa maaliin. Ja sitten ihan siellä viimeisellä keltaisella merkillä niin meille tuli tavoiteaika tonne näytölle ja 10 sekuntia maaliin. Ja en mä mennyt millään uskoa, että mun pitää hidastaa, mutta ei siinä auttanut muuta kuin pelityörä poikittain siihen viimeisellä suoralla ennen sitä maalia. Ja tultiin sitten maaliin ja mä näin Loebin ajan, niin mä luulin, että jotain oli mennyt pieleen. Mä en siinä kohtaa tajuttu, että Loeb on saanut aikarangaistuksen, mutta tiimi oli laskenut ihan oikein, että tiimi teki hyvän työn.